Rakkaat suomalaiset, Suomi muuttuu vaarallista vauhtia. Ei siksi, että kansa sitä haluaisi, vaan siksi, että useat poliitikot haluavat viedä läpi yhteiskuntakokeilun. He yrittävät tehdä Suomesta suvaitsevaisemman maan avoimilla rajoilla, maahanmuuttorajoitusten laiminlyönnillä, monikulttuurisuuden rahoittamisella ja maahanmuuttokriittisen puheen kieltämisellä. Voi näitä silmät kiinni toinen toistaan taluttavia poliitikkoja, jotka jäävät käsi kädessä auton alle. He eivät näe vaaraa, sillä silmät kiinni todellisuuden pystyy kuvittelemaan sellaiseksi unelmaksi kuin haluaa. Samaan aikaan, kun elintaso vieraille nousee katto pään päälle, oman maan vanhan väen penni venyy. Samaan aikaan, kun poliisipartioita hälytetään vastaanottokeskuksiin, suomalaisen hätä saa luvan odottaa. Samaan aikaan, kun turvapaikanhakijoita juhlii terrori-iskuja, huolestuneita kansalaisia syytetään vihapuheesta. Sinun huolesi ei ole rasismia. Sinun turvallisuuden kaipuusi ei ole takapajulaa. Suomi takaisin.